Hyvää päivää ja tämänkertaisessa pelitestissä meillä on... Kuten hyvät mussukat huomaatte, niin nämä seuraavat kohtaukset ovat Duke Nukem 3D:stä. Ja hyvät mussukat, jos et ole koskaan pelannut Duke Nukem 3D:tä, niin silloin se peli kannattaa ostaa ja heti! Sen tiedän, että Duke Nukem 3D on uudelleen julkaistu Xboxin Live Marketplaceissa ja voit ostaa peli myös PC:lle Google Gamesta vaivaisella 4 eurolla. Ja myöskin off-topicia. Google Gamesista voi ostaa itselleen vanhoja kunnon PC-klassikoita ja siellä on väki. Joten eiköhän aloiteta tämän demon testaaminen. Kusella! Mikä vittu peli alkaa tällaisella? Minäkin taisin pissaa sitä housuun. This is taking forever. Time to stop pissing around and get this big guy back into action. Jaha, sulla meni vittu 10 vuotta tulla markkinoille sinä, Duke Nukem. Minä vielä sinulle näytän. Pitäisi kai pestä kädet, mutta ei äijä pese käsiä. Mitäs se täällä on? What the hell? Hyi helvetti, no. Ei on, saatano. This is disgusting. Ihan sairasta. Hei, minä en tiedä heittää se tuon lavuariin. Ainakin halpatyövoimatyöntekijöillä on nyt vähän töitä. Pääsevät siivoamaan paskaa. Mitäs se täällä oikein on? Stand by. Wow. Mitä sinä täällä oikein teet? We could really use some input, Duke, if you just wanna add your thoughts. Hei, minähän osaan piirtää. Minä piirrän oikein hienon Picasso-taideteoksen. Minä olen erittäin hyvä taiteilija. Ja siinä on teille penis! Penis! Eikö se olekin hieno penis? Katsotaas, oh, minä osaan kirjoittaa oman nimeni. J O R P O. Hienoa. Siinä lukee Jurpo. Näettekö? Jurpo. Siitä puuttuu vielä jotain. Minä tiedän. Jarppinen. J A R P. Hey, check out the red marker. It smells like cherries. B I N E. Ja N. Minä olen taiteilija. Oh man! Good plan, Duke. Oh man! That is... I mean, I don't understand any of it, but I bet if I did, that guy over there would still have his arm. And at least one of his balls. On se kyllä hieno, kun joku tykkää minun taideteoksesta. Go get him, Duke! You got this! You're the man with the plan, Duke! Go kick some ass! Selvä! Oh yeah! Tämä on aivan intuitiivista. Tämä on kyllä erittäin hienon näköinen peli. Mitä vittua? Ei vittu! Mitä helvettiä toinen oli olevinaan? Mitä vittua? Minulla on nurkit. Mennään hakkaamaan jonkun. Kato tänne! Kato tänne! It's down to you and me, you one-eyed freak. Hyi helvetti, toi näyttää ihan Super Mariolta. Hei, Romulus, katso tänne. Minä, Jurpo Jarppinen, aion pistää sinut kuule bänniin. Sut on kuule nyt bännitty. Bännin vaan. Menikö ötökällä puput pöksyyn? Ime minun. Sinä saat, sinä iso Romulus. Oh yeah. Taisko tulla ötökästä tyttö? Minä irrotin sen peniksen. It's good. Oh, yeah.
That was fun. Was it good for you, baby? What about the game, Duke? Was it any good? Yeah, but after 12 fucking years, it should be. Ja kiitoksia, hyvät katsojat, kun katsoitte tämänkertaisen pelitestin, ja minä tiedän, että tämä oikeastaan ollut mikään pelitesti, koska tämähän on pelkkä demo, mutta omasta mielestäni tämä demo on aivan loistava. Ja tämän demon perusteella niin uskon, että tulen hankkimaan tämän pelin koko version PClle ja PlayStation 3:lle. Mä en oikein tykkää tosta Steamin DRM:stä, joten kyllä mä varmasti hankin se tolle PS3:lle. Mutta valitettavasti, jos haluatte päästä pelaamaan tätä demoa tänään, niin teidän täytyy omistaa Borderlands Game of the Year Editioni. Ja tosiaan minä sain tämän demon sen takia, koska eräs antoi minulle tuon Borderlands Game of the Year Editionin lahjaksi Steamissä. Joten kiitokset hänelle tästä loistavasta lahjasta, ja jatkossa minä teen lisää pelitestiä, kun minä saan esimerkiksi tämän pelin koko version jossain vaiheessa käsiini. Mutta seuraavassa pelitestissä minä katsastan Duke Nukem 3D:n, ja siihen asti näkemiin ja hyvää viikonloppua. Ja jos olet tykännyt minun Garrismod-videoista ja muista peliväkivalta-videoista, niin muista myös subscribata tähän Jurpo Jarppinen kanavalle. Joten vielä kerran kiitoksia ja hyvää viikonloppua, mussukat!